aikaa avata tämmönen yllätysboksi systeemi hommeli, jonka City Marketista eilen ostin. Ja saankohan mä tän elmukelmun tästä pois päältä? Vastaus on, että en, joten hetkinen. On sarjassa sen verran jäljessä, että mulla ei ole avistusta vaan kuka tää on. Mutta tää on tosi söpö. Ja tää on ilmeisesti jonkinnäköinen härkä tai lehmä. Koska sillä on tommonen häntä ja sarvet.